Sotilasmarssi 2016, maastomarssi ja alkupuhuttelu. Sieltä ne jätket tulee. Ollaan CP5:lle menossa. Nelosella ollaan. Suo pohjoispää. Miten menee jätkät? Helvetin hienosti. Hyvä. Joo, CP8:lla ollaan. Tai 7:lla ja 8:lle mennään. Siellä on vihollisia aluetta. Ei voi käyttää tuota korostettua aluetta. Pitää päästä kuitenkin 8:lle. Nyt ollaan täällä jossain toisessa laajassa. Ollaan tuolla noin. Ja 3 kilsaa matka. Tuolla jätkät noin. Porskutta. Suola. Otetaan suolaa, niin jaksaa taas. Jees. Oho, aikamoinen. Joo, joo. Vähempikin riittää. Kyyti. Kyyti, Juha. Noniin, ollaan. Ollaan tuota taukopaikalla. Savu seuraa. Susi ykköstä merkitään just raatesuolla. Tässä ollaan vähän huolettuja, syötyjä. Kohta unihommi. Noni Jani. Sä et saanut siihen hienon majoitteen pysty. Joo, monenlaisessa paikassa sit on tullut nukuttua, mutta ei vielä tämmöisessä. Joo. Mut kyllä siinä tyhjän yö viettää. Mikä? Lämmin keli. Kesäovella. Kyllä. Kyllä. No niin, miehet on niin höyrysiä, että linssikin on ihan höyrys. Jani, 70 kilsaa pyörähti just mittariin. Se meni, sulta on mennyt maastomarssineitsyys, 50 kilometrin neitsyys, 60 kilometrin neitsyys ja nyt myös 70 kilometrin neitsyys. Nyt mille täytyy tuntuu? Kyllä sanoa, että toivotaan, ettei mene 80 kilometrin neitsyys. Elä se. Siitä ne vasta lähtee ne tota... Satana. Fiilikset. Ois. Joo. Kereetä kyllä. Tässäks tää nyt oli? Niin. En mä heitäkin ois vielä. Ei saakeli. Tää ratamestarille sanoo, että ensin on vähän pidempi matka ja vähän parempia, niin, parempia siirtymiä, enemmän suota ja isoja ojia. Hei, nyt vetäkö Mikko keskelle, kun partia jo. Ai. No niin, jätkät. Täällä ollaan. Kova homma tää banaanisyönti. Niin on. Viimeiset tankkaukset. Kyllä. Kohta ollaan äärirajoilla. Puoli tuntia, sit lähdetään Outer Limits. Juha on pelotellut meitä nyt tässä vuorokauden verta, että mitä tuleman pitää. Saa nähdä nyt, mitä se tuleman pitää. Eiköhän se ole aikamoisia mäkiä tuolla. Ja hälytöntä rytkättä. Se on karpimiehen elämä. Niin, arki on ihan samanlaista. Mutta tavoite, että kaikki pääsee hengissä maaliin eikä tulisi loukkaantumisiakaan. Kuukauden päästä kumminkin maraton. Niin, ei siihenkään sen enempää. Et sillä lailla maaliin. Kyllä. Mitä tähän sanoi Juha? Huon niitä. Hyvä. Okei, maalissa ollaan. Muita jätkiä ei näy vielä. En ainakaan huomannut, että olisi missään kohtaa ohi tullut, mutta tota, ehkä ne jossain tuolla vielä. Ja Niemisen Lasse nähdäkseni könyä. On tämä herrasmies, joka sieltä pujahtaa maalikaaren aitse varsin. Reitti oli suunnilleen sitä, mitä oottikin. Ja saa loppuajan 4.46. Ihan kohtuu hyvin meni. 60 kilometrin taivalluksen päätteeksi. Sieltä saapuu Mikko! Ei Mikko, kloppu kiri, paina! Ja noin! Kervinen, kloppu kiri, paina! No niin, miltä tuntuu nyt? Hyvä tuntuu. Ei tunnu missä. Mikko aikoo vetää 120 ensi vuonna. Kyllä se on aika kevyttä. Kevyttä touhua meille tämmönen. Half
half a minute to the start. Puoli minuuttia lähtöön. No jätkät, mikä meininki? Hyvä meininki, puoli minuuttia mennään. Pauli Kiuru on valmiina. Aina valmiina. Mille tuntuu? Mahalle tuntuu. Nyt. Miksi? Lähtöön on aikaa. Tietää mitä tuskaa. 15 sekuntia. 15 sekunden. And then we also have people from Russia. No niin Juha, 10 kilometriä juostu ja kervistä enää missään. Näin on. Eikö, siinä se olikin. Hyvä, että löysin. En mekään nähnyt tuossa niin ison nykyään. No niin Juha, Espolle perinteinen kuva. Joo. Matka on taitettu joku, mitä tässä on. En tiedä. 17 kilsaa varmaan. Joo. No niin, aletaan olemaan kohdilla, missä keksi murtu viime vuonna. Ei se tehnyt poikkeusta tänäkään vuonna. Ainut vaan, että tänä vuonna murtu koho se keksi. 35 kilsaa. Noin. Helvetin pahalle tuntuu. Tai oikeastaan ihan ok ole, mutta pelaatte ei vaan aina pelaa. Tässä nyt köpötellään maaliin. Kervisen. Johto pitää, Lindeman lähti kerimään sitä pari kilsaa sitten kiinni. Mielenkyttele maali. Nähdään viimeistä maalissa. Ei ole väliä, voisi kieltää. Hyvä iso, mene, iso. Mene, paina mene. Paina alle, neljä tänne menee. Tänne puolelle sitten. Hyvä, paina, paina. Tuu tohon lipan alle. Niin kuin näkyy, kansaa on. Hurraa, korpimiehiä. Pari sataa metriä elää, hyvin taisteltu täällä tänään Helsinki City Maratonilla. Loistavaa meininkiä, hyvä. Parista metriä. Onko holopäinen? Onko? On mennyt! Hyvä Mikko, paina, paina. Me tullaan sinne maalialueelle ihan kohta. Se oli meidän huolto. Ruoppukiri, jätkät kiinni tuolla. Kylmä olut huule. Näin. Näin maalissa. Taas tänään. 4.11 näyttää kello. Olipahan taas reissu. Haastava reitti. No niin, korpimiehet täällä. En tiedä, kun tää pyörii täällä. Korpimiehet täällä suunnistaa. Neulat pyörii. Questi rasti. Reput selässä pyörit ja tietty. Muutama rasti ja taas pyöräily jatkuu. Miten menee jätkät? Hyvin menee, helvetin liukastaa. On vähän. Juostaan nyt näillä pyöräilykenillä. Tulee jalkoihin se, kun juoksee. Näin, täällä mennään. Sinne Jani vetää Juha kärjessä. Ollaan just jollain ihme jylppyvuorella. Julma jylppy. Just sille. Ypykkä. Oli lukuvirhe. Ja täällä on. Käyppä hakee se emitti Juha. No onneksi ei jäänyt tonne alas. Ne käyppä leimaamassa se emitti. Joo. Näin kuin ei tunnet. Ai. Mites menee? Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Hyvin menee, mut menki. Otetaan vähän alkulämpöä. Kyllä, kyllä. Se pitää.
Nyt lähdettiin pirukierrokselle. Katsotaan miten pirullinen se on. Hyvälle. Ainakin on vähän reikiä. Oi oi. Varokaa. Vähän lahoutta. Tää Mikon kestää niin. Jaa, taas mennä. No niin, kanottitehtävä on tehty. Nyt palataan kanottien jättöpaikalta tonne pyörien jättöpaikalle. Meillä on yksi pyörä mukana. Sillä yksi henkilö haki rasteja. Ja kaksi tietenkin melo rasteja. Ja aina välillä vaihdettiin pyöräilijä sekä melojia. Ja jätkiä odotellaan tässä ja äänet kuuluu jo. Juha ja Jani näyttää tuleva sieltä. Jani tai Juha lähtee seuraavaksi polkeen ja mulla jatkuu juoksuhommat sitten. Hauskaa ollut tähän mennessä ainakin. Onneksi tänä vuonna ei ole mitään ihme vahinkoja tullut. Mut sieltä jostain miehet saapu. Se on. Se näkyy tuossa rannasta. Tuossa kun uimaranttaa mennään, niin siitä mennään. Tää, mikä on 30. Joo. Siitä mennään siihen lintutornille, mikä on mulla tässä kartassa näkyy vähän lähempänä. No niin, lintutornin tehtävän suoritusohje joukkueelle. Niin tossa tosiaan lukit, että pyörä pitäisi jättää sinne, mutta sinne voi ajaa suoraan sinne lintutornille niin pyörällä. Joo. No niin, täällä Joutsenlammella. Kello on 6:30. Joutsenlammella. Joo, just se. Niin me sanon 6:30 kello. Mennään seuraavalle tehtävälle. Ei tiedä vielä mikä se on. Miten jätkät kulkee? Varmaanpa sitä uimaa. Vähän pikkuhiljaa alkaa tuntua raskaalta. Raskaalta? Miksi? Onko tämä meidän seuraa sinun mielestä jotenkin epämiellyttävä? Luulen, että se johtuu siitä. Arvasin. Ei siinä. Korpimiehet porskuttaa ja kohta ollaan 24 tuntia oltu liikkeessä. Melko sitä rytkitti. No on siihen vielä vähän. 3.5. Eikö me mennä täältä yläkautta? Päältä. No niin. Mennä. En minä tiedä. No niin. Viimeisiä vestejä viedään ja täällä on tällainen köysi juttu. Kervisen Jani meni sinne. Jani, miten menee? Sille näyttää. Jatkaako apina? Mutta sehän me jo tiedettiin. Siitä vaan vähän. Molemmilla käsillä kiinni vai roikunta siihen. Hyvä. Hienosti. Hyvin nopeasti. Joo. Joo, oliko ennätys? Piruilee jo. Mut top 3 kuitenkin. Hyvä jätkä. Sitten seuraavillekin vesteille. Tsemppiä jatkoa. Kiitos. Täytyy ikuistaa tällainen. Katso kuinka herra kapteeni laittaa sukkahousuja jalkaan. Tää ei kuulunut sopimukseen. Okei. Mut kyllä ne housut meni jalkaan kuitenkin ja maaliin on tultu. Tässä vaiheessa tarpeetaan maratoni kirkastumaan. No niin, hyvä. Taisi ajatus siitä, että minkä takia piti juosta oikeastaan 42 kilometriä. Kyllä.